tää lähtee siitä kohtaa, kun 0,3 kilometriä, sun polvinen siinä. 3 kilometriä päästä. Ja niin sen jälkeen katsottu hyvä paikka sitten ensin. Kuvaaja kipeä ulos. Ja sen jälkeen me lähdetään autot käsin kanssa sitten niin paljon reunan yli, että saat ihan tyhjän päällä kokonaan. Sen jälkeen työnnät jalkoja sinne koneen alle. Pidät kädet tässä edes päällä taas. Okei. Ja sen jälkeen lähdetään vapaaseen pudotukseen. Käsin vastaan. Käsin vastaan vatsalleen siihen. Niin. Kädet pitää olla koko ajan rinnalla. Joo, vielä. Joo. Niin. Jalat näin. Okei. Lähdetään vapaaseen pudotukseen. Vähän sen jarruvarin sieltä ensiksi. Ja sen jälkeen katon paikat kuntoon, kun mä oon valmis. Mä taputtelen sun olkapäin, niin sen jälkeen vapautat ne kädet tänne eteen. Sen jälkeen sitten niin vilkuttelet, kun kaveri tulee sen eteen. Niin tehdään siitä joku 360 asteen käännös. Näin, ja sitten niin sen jälkeen taas morjestellaan ja 1600 metriä vähän kättä edessä, niin tiedät sitten, että niin tempasee, että mä avaan varin. Sitten mä laitan yrittämään. Joo, sitten voi toimittaa ja sitten pitäisi käydä on hyvä pitää vaan. Et ei enää tarvitse mitenkään jäkittää. Vaan fiilistelee nyt. Okei. Kiva oli. Lähdetään taivaalle. Sitten 2,5 kilsaa kerrataan hyppy uudestaan. Sen jälkeen päästään parisataa metriä ylemmäs, niin kiristetään nämä alakiinnikkeet täältä. Siihen saakka ne on ihan löysät ja niin päästään 3 kilometriin. Niin siitä lähtee ensin yksi häiskä meitä ennen ja sen jälkeen sitten katsotaan vielä vähän ulos ja kuvaaja lähtee tonne ulos. Se menee tonne roikkumaan tonne ulkopuolelle ja sen jälkeen siirretään jalat täältä edestä ulos. Ja varoitetaan, ettei potkita sitä kuvaajaa sieltä. Joo. Okei. Vähitellen kokonaan laidalta ylitte. Näin. Joo. Ja sit niin mä roikkun niinku. Joo. No. Ja sitten on ne 3 juttua, mitä sä muistat. Tässä. Joo. Jalat. Joo. Ja sitten niin päätä taakse. Hyvä. Okei, lähdetään vapaaseen pudotukseen. Mä lähdetään sen jarruvarjon sieltä ekaa. Ja sitten sen jälkeen mä koputtelen sua käsille. Niin sen jälkeen sitten kädet tonne eteen ja vilkutellaan sitten kun kuvaa tulee siihen ja tehdään joku käännöksiä siitä ja sitten 1700 niin avata. Alright. Hyvä. Mennään takas sisäksi. Mä jään sen 2.
No, mikä fiilis? Hyvä. Loistavaa. Vähän kylmä siellä on, mutta... Niin jo, alkaa talvi tulemaan. No niin, syyspuolella jo olla. Joo. Au. Kiva. Ha. Kyllä. No niin, aurinko melkein loppu. Jes. No, mitäs tykkäsit? Tosi paljon. Kiitos sulle. No niin. Mä Sää kyllä suosi. Oli hyvä se. Kyllä. Oh. No niin. Onneksi olkoon. Se meni todella hienosti. Kiitos sulle. No niin, jes. Tää meni oikein hienosti ja sun kanssa menee varmaan yhtä hienosti. Tervetuloa tänne.